Me olemme nyt Turun perhe- ja sosiaalipalveluissa ja meillä ollaan täällä tekemässä koko lailla perinpohjaista muutosta turkulaisen lastensuojeluun. Turku on ollut pitkään tunnettu siitä, että me ollaan ihan valtakunnallisissa tarkasteluissa me ollaan varsin kallis lastensuojelukaupunki. Meillä on raskas rakenne, meillä on paljon laitospalveluja, me ostetaan paljon ja silloin se tietysti tarkoittaa sitä, että meillä on myös todella suuret kustannukset. Turku on lupa auttaa -hankkeen suurin kunta. Meillä on lastensuojelun palvelujen piirissä tällä hetkellä noin 1500 lasta. Se on siis enemmän kuin mitä pienimmissä hankekunnissa on asukkaita. Ja se tuo meille sellaisen toisaalta mittakaavaongelman, mutta se tuo meille myös aikamoisia mahdollisuuksia. Me ollaan, kun Turku on suurkaupunki, siis pieni suomalainen suurkaupunki, jossa on noin 180 000 asukasta ja pienen suurkaupungin ongelmat. Siis meillä on samat rakenteelliset ongelmat kuin mitä suurissa kaupungeissa ympäri Eurooppaa. Niin meillä on suurena kaupunkina myös tosi kattava palvelujärjestelmä. Et meillä periaatteessa on tarjota myös lastensuojelussa kaikkia palveluja ja sit niitä, mitä meillä jo itsellämme ostetaan. Mutta meillä on tämä rakenteellinen ongelma. Meidän työpanokset, siis ihmisten työpanos ja myös rahalliset työpanokset, menee tällä hetkellä hiukan väärään paikkaan. Meidän pitäisi pystyä auttamaan perheitä aikaisemmin. Meidän pitäisi pystyä toimimaan vaikuttavammin. Meillä pitäisi olla selkeämpi lastensuojelun johto, mitä meidän nykyinen organisaatio mahdollistaa. Ja meidän hyvien ammattilaisten pitäisi pystyä työskentelemään enemmän suoraan asiakkaan kanssa. Näihin asioihin me ollaan lähdetty hakemaan ratkaisua yhdessä lupa auttaa -hankkeen kanssa. Turku on ottamassa tällä hetkellä kaikista laajimmin koko Suomessa käyttöön systeemistä työotetta sosiaalityössä. Ei pelkästään lastensuojelussa, vaan niin kuin ylipäätään sosiaalityössä. Ja tässä oikeastaan tulee se ihme, että miten iso laiva kääntyy. Iso laiva pystyy kääntymään myös verrattain nopeasti silloin, kun siihen saadaan boostia ulkopuolelta. Ja hanke tulee meille nyt sitten tällaisena boosterina mukaan. Me saadaan lupa auttaa -hankkeesta sellaista lisäapua meidän omaan kehittämiseen, jota meidän omasta organisaatiosta ei löydy. Me saadaan osaamista, me saadaan verkostoja, me saadaan meidän omien ammattilaisten meidän oman johtamisen tueksi konsulttityötä, me saadaan valtakunnallinen viitekehys, me saadaan kavereita siihen keskusteluun, kehittämiseen ja sitten kun ollaan pikkuhiljaa sotea kohti menossa, niin me saadaan kavereita myös siihen yhteiseen maakunnalliseen työhön. Meillä on aika tavalla mittava tämä urakka, mitä me ollaan tekemässä. Meidän pitäisi ensi vuoden aikana pystyä muuttamaan meidän toimintatapaa. Meidän pitäisi pystyä muuttamaan meidän organisaatio. Me lähdetään siis ihan tuolitasolta tähän muutokseen. Me muutetaan lastensuojeluyhden johdon alle. Tehdään sinne systeemisen työtavan tiimirakenne. Ja sitten tietysti niin kun tähän samaan työhön otetaan mukaan. Siellä on meidän johto on sitoutunut. Esimiehet tekee työtä jo kovaa vauhtia. Henkilökunta on mukana eri työryhmissä. Me sitoutetaan meidän kumppaneita ja muokataan sitten meidän prosesseja, koska kyllä meillä tässä myös sitä prosessiongelmaa. Meidän täytyy pystyä työskentelemään uudella tapaa. Kuten sanottu, iso laiva kääntyy hitaasti, ellei siellä ole sitten sitä vauhdittajaa. Meillä on nyt hanke vauhdittajana ja meillä on hyvät kokemukset tästä työskentelystä ja tältä lyhkäiseltä aikaa. Mä olen saanut meidän sosiaalityö- ja lastensuojeluväeltä valtavan hyvä palautetta siitä, että miten hankkeen avulla pystytään sitä omaa työtä katsomaan uusiin silmiin ja löytämään siihen kehittämiseen uusia paukkuja. Se, mihin me nyt pyritään, on se, että meillä ensi vuonna, toivottavasti näihin aikoihin, lastensuojelussa on sellainen toimintamalli, jossa me pystytään auttamaan lasten ja perheiden tilanteissa nopeammin. Me päästään käsiksi tilanteisiin nopeammin. Meillä on moniammatillinen tiimi, joka arvioi, mitä perheen kanssa, yhdessä perheen kanssa, mitä tarvitaan, ryhtyy toimiin ja sillä tavalla me saadaan nopeammin liikkeelle lähtevää vaikuttavampaa työtä ja me saadaan myös sitten niistä kustannussäästöjä, mitä me tarvitaan, koska kun päästään omalla työllä vähän pidemmälle, me pystytään tarkemmin arvioimaan sitä, mihin me tarvitaan sitten tässä meidän yrityskumppaneiden, siis ostopalveluja ja apua, ja osataan käyttää niitä taitavammin. Ja
kun me pystytään tekemään tämä, niin meillä on sitten enemmän mahdollisuuksia toimia siellä ehkäisevässä lastensuojelussa ja lastensuojeluavohuollon muissa toimissa niin, että perheiden tilanteet ei pääsisi kriisiytymään. Ja meillä on nyt sitten kiireinen urakkahankkeen kanssa yhdessä. Tämä on ihan uudenlaista hankekehittämistä. Aikaisemmin meillä on pitkä kokemus monenlaisista hankkeista. Siellä on hyviä hankkeita, joissa on kehitetty hyviä toimintatapoja, joista osa on sitten jäänyt ihan meidän omaan käytännön toimintaan elämään. Mutta tässä me nyt mennään sitten ihan sinne perusrakenteisiin. Me muutetaan meidän rakennetta, me muutetaan meidän organisaatiota. Ja se hankekehittäminen on tuolla meidän työn sisällä. Et mä en osaa niinku osoittaa, että se on siellä yhdessä paikassa, vaan se on tällä hetkellä kaikkialla.